Tästä se kaikki alkoi. Siitä, että heivattiin rautakaupan hyllyt pihalle ja otettiin vasara kouraan ja alettiin naputella. Aika monta apukättä siihen kyllä tarvittiin, että tähän saatiin tehtyä näin älyttömän upeat puitteet ravintolatoiminnalla. Paljon on maailmassa muuttunut sen jälkeen ja onpahan muuten tapahtunut näidenkin seinien sisällä aika lailla. Hurjan monta nälkästä suuta on ehditty ruokkia. Soitto ja laulu on soinut ihan viimeisen päälle. Ja maailmaakin on ehditty vallottaa jo jonkun verran. Kaikista tärkeintä on kuitenkin mun mielestä se, että ihmiset on tavannut toisiaan, koska siitä tässä kaikessa lopulta on kysymys. Tän ravintolan nimen taustalla on aika mielenkiintoinen tarina, tosi tarina John Mortonista. Ja siinä tarinassa keskiössä on hurjan rohkea savolaismies, kuka uskalsi pakata tavarat reppuun ja lähteä katsoa, että miltä maailma näyttää omien kotikulmien ulkopuolella. Se päätös lopulta johti siihen, että koko maailma muuttui. Ja nyt tuntuu sillä, että aika on kypsä siihen, että tämän Mortonin pitää tehdä ihan samoin. Niinpä etsimme tähän rakkaaseen kotitaloon uutta isäntää tai emäntää. Sellaista henkilöä tai tiimiä, jolla on suuria unelmia, sekä halua ja osaamista niiden toteuttamiseen. Rautalammin nostaminen maailmankartalle on saatu tosi kivaa vauhtiin, ja tuo kansallispuisto tuo ihan uudenlaista potentiaalia koko juttuun. Joten tässä on mahtavat tilat mihin vaan. Se voi olla lounasravintola, juhlapaikka tai hulppea viihdeareena tai jotain, mitä keksitkään niiden väliltä. Ootko sä meidän etsimä henkilö? Tai tiedätkö jonkun, kuka voisi olla? Auta meitä löytämään tähän paikkaan just niin mahtava isäntäväki, kun tää ansaitsee. Tää voi olla elämästilaisuus.